oikein fiilistä. Nyt sitä ääntä pitää saada, että Chris pääsee kunnon tunnelmaan. Näin sitä todella kauniisti ja suoraan ylös. Aikaisemmin pyörittää siellä on käsi eturenkaan keskiössä. Siellä hypätään pyörästä sivulle ja jälleen näitä akrobaattiloikat ja nousee seisomaan siinä. Ilmaisen kummot ja ihmetyksiä suoraan vauhdista. Ja vetää siihen saman tien käsille. Ja jälleen ylös vaan, miten sitä turhaa ohjausta on koskemaan. Ja nyt roikutaan siellä uutta puolella. Kokonaan ulkopuolella seularin takia. Avustaja tuo siellä uutta pyörää näköjään, ettei tää mitään haittaa. Jatkakaa nyt tää homma. Ei tää tunnu paljon haittaa. Aivan täysillä. Todella kylmäämään tuolla suoran päässä, mutta jännästi mies hoitaa homma. Nyt tullaan tuomariston luo siinä Endo. Pysähdytään. Ohi! Nyt järjettömät huudot, tämä oli aivan uskomaton esitys.